God makes a little miracle every time when I stand up and try to speak something about God. Jumala saa aina aikaan ihmeen, kun olen tämmöisessä tilanteessa ja kun avaan suuni. Otherwise, every day I'm a very sick man. Muutoin. Muutoin olen aika sairas mies. I have many kind of problems. I don't walk well and I don't sleep well. It hurts everywhere very much. Ja minun sattuu joka paikkaan, nukun yleensä huonosti ja kävelen huonosti. But when I'm standing here, Mutta kun seison täällä tällaisessa tilanteessa, I think I can make a little somersault. Voltteja. Nyt voin tehdä melkein voltteja. voin tehdä melkein voltteja. It don't hurt me anymore. I can walk, I can stand, I can do anything. Ja tässä tilanteessa niin koen, että minun ei satu ja voin kulkea tässä edessänne normaalisti. When I was praying before we coming here, Kun olin harjoittelemassa ennen tänne tuloa, I've been praying that God gives something specific for you. ja anteeksi, en harjoittelemassa, vaan kun rukoilin tämän tilaisuuden puolesta, niin pyysin Herralta, että hän antaisi jotain aivan erityistä. And God speak to me about trust. Ja Jumala alkoi puhua minulle luottamuksesta. Not any kind of trust, Ei missä tahansa luottamuksesta, but that trust to God. mutta luottamuksesta Jumalaan. And before we go to the Bible and this sermon, Ennen kuin menemme Raamatun kohtiin ja tähän saarnaan, I want to thank you, my sister Anne, that she translate me. ja haluan kiittää Annea, että hän kääntää minulle. You know, I've been knowing Anne about 20 years. 2005 lähtien. About 2005, maybe 20 years. Olemme tunteneet Annen kanssa noin parikymmentä vuotta. And when Anne called me that, do you want to come here, I was very glad. Ja kun Anne soitti vuosien jälkeen ja kysyi, voisinko tulla tänne, niin olin todella iloinen. So God bless us all. Jumala siunatkoon meitä kaikkia. Rukoillaan ennen kuin aloitetaan. Let's pray before we start. Kiitos Jeesus, että kohtaat meitä kaikkia tässä. Annat Herra meille oikein semmoisen taivaallisen kosketuksen. Annat meille kaikki meidän synnit anteeksi. Kiitos rakas taivaallinen, että rauhoitat meidän mielen ja sydämen ottamaan vastaan, Isä, sen, minkä sä haluat meille tänään antaa. Ja Herra, siunaa, että edes jonkun elämä tänäänkin muuttuu. Amen. Aloitetaan toinen kuningasten kirja, luku 5, jakeet 2 ja 3. And the Syrians had gone out on raids and had brought back captive a young girl from the land of Israel. She waited on Naaman's wife. Then she said to her mistress, "If only my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him of his leprosy." Ja sama suomeksi. Kun aramilaiset erään kerran olivat käyneet ryöstöhetkellä, he olivat tuoneet Israelin maasta vankina pienen tytön. Hän oli joutunut Naamanin vaimon palvelukseen. Tyttö sanoi emänälleen, jospa herrani menisi Samariassa asuvan profeetan luokse, tämä voisi vapauttaa hänet spitaalista. Ajatelkaa tämän pienen tytön elämää. Let's think about this small girl's life. Hänet oli
ryöstetty pois kotoa. She was taken in captivity and away from her home. Ja siihen aikaan nämä ryöstöretkit, niin ne ei ollut semmoisia kivoja pieniä kahvihetkiä. And during those times, this kind of robbery attacks were not small coffee breaks. Sinne mentiin ja tapettiin, silvottiin ja poltettiin ja revittiin kaikki. They went there, they massacred, executed, burnt, and destroyed everything. Se oli raakaa touhua. It was full of cruel acts. Ja on hyvin todennäköistä, että tämän pienen tytön koko perhe on saatettu jopa mestata. It was most likely that the whole family of that small girl were executed. Ja nyt tämä pieni tyttö joutui koko tämän ryöstöretken johtajan kotiin. Now this small girl was taken to the director or the leader of this robbery gang, and she was taken to be a servant of this man. Ja siihen aikaan nämä orjat, niin ei ne mitään palkkaa saanut. During those times, those who were slaves, they did not receive any salary. Ne joutuu raatamaan aamusta iltaa, päivästä toiseen. They had to work from morning to night, every day. Ja siellä tämä tyttö oli tämän sotaherran kotona. And there this small girl was working for this manager or the leader of this robbery gang. Ja nyt kun tämä johtaja, tämä tuli kipeäksi, hän sairastui. Now when this leader fell ill, niin tämä pieni tyttö, kaikesta huolimatta, mitä hän oli joutunut kokemaan, so this small girl, despite of everything that she had to go through in her life, hän sanoi, että on olemassa Jumala. She said that there is a God joka voi tehdä ihmeitä tänäkin päivänä. who can do wonders even today. Mistään ei huomannut sitä tämän tytön elämästä tai siitä puheesta, mitä hän tuotti ulos tälle johtajalle, että hän olisi joutunut kokemaan nämä kovat asiat. Nothing from the speech of this small girl indicated about the things that she had to go through in her life. Huolimatta tästä kaikesta, mitä hän koki, Despite of everything she had to go through, hänellä oli luottamus suureen Jumalaan. she had trust in the great God. Ei ollut näkyvissä olevaa katkeruutta ja vihaa ja kaunaa. No bitterness or any animosity was seen in her behavior. Siellä oli vain pyhä Jumala. There was only the holy God. Ja nyt kun ajatellaan meitä tämän päivän ihmisiä, uskossa olevia ihmisiä, Now that we think about us believers today, kun me käydään elämässämme oikein kovia asioita ja kärsimyksiä läpi, when we go through adversities and very severe experiences in our lives, ja kun meiltä kysytään, että luotammeko me Jumalaan, and when we are asked through these situations whether we have trust in God, jokainen meistä sanoo, joo, totta kai mä luotan Jumalaa. every one of us would say, oh yes, of course I trust in God. Mutta näkyykö se meidän jokapäiväisissä teoissa? But is that visible through our everyday actions? Koska jos me luotetaan Jumalaa, sen täytyy näkyä meidän tekemisessä. Because if we trust in God,
it has to be seen in our behavior, in our everyday life. Koska puheitahan tähän maailmaan paljon mahtuu. There are so many speeches in this world. Jos kysytään, että rakastatko sinä Jumalaa ja rakastatko lähimmäistäsi, niin jokainen sanoo, joo, totta kai mä rakastan. If we are asked whether we love our neighbors or whether we love God, then we would answer, oh yes, of course. Mutta näkyykö se meidän elämässä? But is that visible in our life? Eikö esimerkiksi rakkaus, eikö se ole perusasia, joka kuuluu meille? Love, isn't that a basic ingredient which belongs to us? Millä tavalla se näkyy meidän jokaisen elämässä? How is it seen in our everyday life? On niin helppo sanoa kaikkia hienoja ja mahtavia hengellisiä asioita. It's so easy to say wonderful and gorgeous spiritual things. Mutta on kuitenkin vaikeampi toteuttaa, luoda se teoiksi ja elämäksi. But it's more difficult to put it in practice in our deeds and in our everyday life. Tämän pienen tytön elämässä näkyi teot. In the life of this small girl, this godly type of deeds were visible. Siellä näkyi, että hän oikeasti rakasti Jumalaa. We were able to see in her life that she really truly loved God. Ja koska Jumalan rakkaus asui tämän tytön elämässä, And because God's love resided in her life, hän rakasti jopa sitä pahan tekijää, jonka luona hän oli orjana. she even loved the evildoer with whom she was living. Ja nyt seuraa hyvin vakava kysymys. Now there is a very serious question now. Jos me otetaan koko tämä juttu meidän sisäiseen maailmaan, meidän olemukseen, If we take this whole thing into our inner being, voidaanko me ihan puhtaalla sydämellä sanoa sitä samaa? can we, with a clean heart, say the same thing as she did? Vai tuleeko meidän elämään sellaisia tilanteita, jossa tämä luottamus Jumalaan ja tämä rakkaus ei pääsekään ilmenemään todellisesti? Or is there situations in our life where this love of God cannot be implemented or seen in our life? Voimmeko me totisesti katsoa itseemme peilistä ja sanoa, mä olen todella luottavainen ja rakastava Jumalan maan kansalainen? Can I see myself in the mirror and say with an honest heart that I'm a loving citizen of God's nation? Tämä on hyvä kysymys, This is a good question. mitä meidän jokaisen täytyisi aina silloin tällöin miettiä omalla kohdallamme. That's something that we believers need to think for ourselves from Koska time to silloin kun me time. ajatellaan tätä kysymystä, When we think about this question, se aiheuttaa meissä parannuksen tekoa. it causes us a need to repentance. Joo, meidän elämässä. In Yes. our lives, yes. Me tarvitaan Jumalan ihmeellistä rakkautta meidän elämään. We need this wonderful love of God in our lives. Koska huolimatta siitä, että me asutaan täällä ja päällisin puolin kaikki on suurin piirtein hyvin. Et kun me asutaan tämmöisessä maassa, missä kaikki on päällisin puolin hyvin. When we live in a country like this where everything is seemingly good, Kukaan ei polta meidän taloa,
eikä vie meitä orjaksi, eikä tapa meidän kaikkia sukulaisia. Nobody is burning our house. Nobody's taken us into exile or captivity, and nobody's taking our children. Me saadaan nauttia siitä, että mitä Jumala on tähän asti tässä maassa tehnyt, jotakin hyvääkin. We can enjoy of those good things that God has given to this country. Ja siitä huolimatta hyvin useasti meidän sydän huutaa katkeruutta ja vihaa. Ja Despite of this, our heart very often cries for bitterness and hatred. Ja me unohdetaan se, että rakkaus on oikeasti lahja Jumalalta. And we forget that love is a gift from the Lord. Se ei ole jotain sellaista, että jos me ollaan rehellisiä, joka tulee meistä itsestämme. It is nothing that comes from within ourselves. Ainakin mun omassa elämässä mä oon huomannut, At least in my own life, I have seen että mun välittäminen ja rakastaminen muita ihmisiä kohtaan on puhtaasti lahja Jumalan maailmasta. that the caring and love that I can show is purely an outcome from Lord's world. Ja kun mä oon rehellinen, niin mun on pakko tunnustaa, että mussa itsessäni, mun oikeassa tässä olemuksessani, ei ole sitä niin syvää välittämistä kuin pitäisi olla. And if I'm really truly honest with myself, I have to admit that in my being there is not that caring and concern for others. Se kaikki tulee Jumalalta lahjana. All that comes from the Lord as a gift. Ja tapa, millä me voidaan ottaa tämä lahja vastaan Jumalalta, The method how to receive this gift from the Lord on luottamus, anteeksianto ja sen hyväksyminen, että rakkaus on todellista. trust and forgiveness and that confidence that love is something real and true. Se tekee sen, että meidän elämä muuttuu. That changes our life Koska joku kuoli meidän tähtemme. because there was one who died for us. Ja sitä kautta me saadaan uudesti syntyä, meillä on uusi elämä. And through that we can be reborn and get a new life. Ja koska meillä on uusi elämä, me ollaan uudesti synnytty, Because we have a new life, we are reborn. meillä tulee olla usko ja luottamus siihen, mitä me ei silmillä nähdä ja korvilla kuulla. We ought to have a faith and trust to something that we cannot hear with our ears and to that which we cannot see with our eyes. Kun Pietari kohtasi Jeesuksen, When Peter met the Lord, niin ajatellaan sitä Pietarin sen hetkistä tilannetta. and when we think about Peter's situation at that time, Pietarilla oli paljon, kenestä se joutui pitää huolta. Peter had many people to take care of. Pietarilla oli vene, hän oli kalastaja. Peter was a fisherman and he had a boat. Ja aina ei tule ajateltua, mutta ajatelkaa sitä, että sen hetkinen tilanne Pietarin elämässä, silloin voinut olla vaikka hirveästi taloudellisia ongelmia. Who knows? It could have been that Peter had lots of financial troubles. Vene maksamatta, Maybe the boat was unpaid.
Kaikenlaisia muitakin laskuja, jotka painaa päälle. Many bills that should have been paid. Ja siinä toivossa, että hän saa kalaa, hän on ollut koko yön kalastamassa. And with the hope of getting fish, he may have been the whole night fishing. Ja luetaan täältä Luukas 5. And we read Luke 5. Ja jakeesta 2-7. Mä luen ensin suomeksi. And from verses 2-7. Hän näki rannassa 2 venettä. Kalastajat olivat nousseet niistä huuhtomaan verkkojaan. Jeesus astui toiseen veneistä siihen, joka oli Simonin, ja pyysi häntä soutamaan vähän matkan päähän rannasta. Sitten hän opetti kansaa veneessä istuen. Lopetettuaan puheensa Jeesus sanoi Simonille, souda vene syvään veteen ja laskekaa verkkomme apajalle. Simon vastasi, mestari, koko yön me olemme tehneet työtä emmekä ole saaneet mitään, mutta sinun käskystäsi minä lasken verkot. Näin tehtyään he saivat pyydetyksi niin suuren määrän kalaa, että heidän verkkonsa repeilivät. He viittoilivat toisessa veneessä olevia tovereitaan tulemaan apuun. Nämä tulivatkin, ja he saivat molemmat veneet niin täyteen kalaa, että ne olivat uppoamaisillaan. He stood by the lake of Gennesaret and saw 2 boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. When he had stopped speaking, he said to Simon, launch out into the deep and let down your nets for a catch. But Simon answered and said to him, Master, we have toiled all night and caught nothing. Nevertheless, at your word, I will let down the net. And when they had done this, they caught a great number of fish, and their net was breaking. So they signaled to their partners in the other boat to come and help them, and they came and filled both the boats, so that they began to sink. Ajatelkaa, Pietari ei vielä silloin tiennyt ihan täysin, kuka Jeesus oli. Think about it. At that point of time, Peter didn't fully understand who Jesus was. Koko yön hän oli tehnyt töitä valtavasti. The whole night he had been working a lot. Ja sitten tulee Jeesus ja sanoo, että meppä uudestaan sinne. And then Jesus comes and encourages him to go back there to the sea. Ja Pietari tottelee. And Peter obeys him. Ja huomaa, että kaikki, mitä Jeesus sanoo, on totta. And note that everything that Jesus says is true. Saa niin suuren määrän kalaa, että sillä varmasti katetaan kaikki sen hetkinen Pietarin taloudelliset vaikeudet. And he gets so much fish with the nets that probably or maybe all his expenses were covered with the help of that catch. Ja hän pystyy jättämään sen kaiken ja lähtee seuraamaan Jeesusta. And he can therefore leave everything and start following Jesus. Tänä päivänä me ollaan samassa tilanteessa. Today we are in the same situation. Jeesus kysyy meiltä, Jesus asks us, haluatko sinä seurata minua? do you want to follow me? Ja kysymys kuuluukin, onko meillä se luottamus Jeesukseen Kristukseen sen kaltainen, että me lähdetään ja seurataan, mihin Jumala meitä viekin? And so do we have that trust that wherever he wants us to go, we would do that? Ollaanko me valmiit sitoutumaan kokonaisuudessaan Jeesukseen Kristukseen? And are we committed fully to Jesus Christ? Vai annetaanko vain joku pieni pala, pieni osa? Or do we give just a small part of us to him?
Jeesus antoi kaikkensa, hän antoi henkensä. Jesus gave everything. He gave his life. Jumala ei odota meiltä vähempää. Lord does not expect less from us. Mä kierrän tosi paljon ympäri Suomea ja joskus ihan Skandinaaviaa myöten. I travel a lot around Finland and also sometimes even in the Scandinavian countries. Ja mä näen paljon ihmisiä, jotka haluaa olla uskossa. And I see many people who want to be believers. Mutta ne haluaa antaa Jumalalle vaan sen pienen osan ja pitää sen lopun itsellään. But they want to give the Lord only a small part of them, and keeping the rest of them for themselves. Kysymys on sydämestä, minusta, kokonaisuudessaan. It's a question of my heart and my whole being. Olenko minä valmis tässä hetkessä, nyt tänä päivänä, luovuttamaan kokonaan itseni Jumalalle? Am I ready today at this point of time to give myself completely to Jesus Christ? Ei vaan sitä pientä osaa, että mä joskus rukoilen ja käyn vähän seurakunnassa ja voimme joskus vähän evankelioidakin, jos tulee hyvä tilaisuus. Not a small part like I can pray this time period, or I can go to the church to some meetings, and etc. etc. Mutta kaiken mun ajatukset, mun sydämen, mun aikani, mun tarmoni, But all my heart, all my thoughts, my time, and my power. Jumala on tänään tässä paikassa. God is today in this very hall. Ja haluaa, että me annetaan hänelle lupa. And wants us to give him the permission. Lupa tulla kokonaan mun elämäni Herraksi. Permission to come to be the 100% master of my life. Ja jos mä sanoisin, että joo, se on hirveän helppoa, If I would say that yes, it is very easy, mä valehtelisin. I would lie. Se ei ole helppoa. It's not easy. Liha panee tosi kovasti vastaan. Our flesh is fighting a lot against it. Liha ei halua, että mä annan kokonaan itseni, koko elämäni hänelle. Our flesh does not want that we would give ourselves to him. Mutta Jumala on luvannut antaa meille jokaiselle voiman. But the Lord has promised each one of us to give that power Tulla Jumalan lapseksi. to become a child of God. Ei vain puolittain, Not only a half, ei vain osittain, not partly only, vain aivan kokonaan. but completely. Minä kuulun Kristukselle. I belong to the Jesus Christ. Pietarin elämä muuttui. Peter's life changed. Hän uskoi, He believed. hän luotti, He trusted. hän antoi, kuten tiedetään, kokonaan poikkeuksetta itsensä. As we know, without exception, he gave everything of him. Miksi me ei voitaisi antaa sitä? Mikä meitä voisi estää? What would prevent us from doing the same? Koska Jumalahan sanoi, että mikään ei voi erottaa meitä Jumalasta ja hänen rakkaudestaan. Because the Lord says that nothing can separate us from him and his love. Ei tuska, ei ahdistus, ei pelko, ei mikään. No anxiety, no pain, nothing. Ja olisi niin kiva ajatella, että me ollaan kaikki nyt siinä pisteessä elämässämme,
että me kuulutaan kokonaan ihan syvältä asti Jumalalle. It's nice to think that all of us from this moment we would truly, deeply, completely belong to the Lord. Mutta luottamus Jumalaa ei näy pelkästään sanoissa, But trust in God is not visible only in the words, vaan myös teoissa. but also in our deeds. Koska Raamattu sanoo, Because the Bible says että Jumala vaikuttaa meissä tekemistä ja tahtomista. that God influences in us doing and actions. Ja kun me annetaan Jumalan tehdä tämä sen työ meissä, And when we allow the Lord to do this work in us, meidän sisäisessä maailmassa oikeastikin jotakin muuttuu, siellä tapahtuu jotain. something changes and happens in our inner world. Me rupeamme elämään ja antamaan yhä enemmän meidän asioissa lupaa Jumalalle toimia niin kuin hän haluaa. We continue and develop in giving more and more permission to the Lord to do in our life the way He wants. Ja se pitää meidät ikuisesti Jumalan lähellä. And that is the thing that keeps us eternally close to the Lord. Ja Jumala lupaa, me ei koskaan kuolla. And God has promised that we will never die. Me eletään ikuisesti. We will live forever. Ja niin kuin Paavali sanoo, me päässään maalilinjan ylitse ja me voitetaan. Like Paul said, we will go across these perishable things and we will win. Ja kaiken tämän takia, mitä Jumala on tehnyt ja minkä mahdollisuuden Jumala meille antaa, And for the sake of everything that the Lord has done and the opportunities He gives us, annetaan Jumalalle täysi lupa meidän elämään. let us give the full permission and rights to of our lives to the Lord. Ja me saamme nähdä Jumalan ihmeellistä maailmaa. And then we can see the wonderful world of the Lord. Koska monta kertaa mä oon huomannut, että ihmisten elämässä on juopa, Many times I have seen that there's something, like a line. black line in their lives. Ja he eivät halua mennä niinku sen linjan toiselle puolelle. And they don't want to cross that line and to go to the other side. Ikään kuin, että se riittää, kun mä tuun tähän asti, mutta mä en mene loppuun asti, mä en mene ton rajan yli. It's like they are ready to go to one line, but not to cross over. Mutta meidän täytyy mennä sen rajan yli. But we have to cross that black line. Koska Jumala rakastaa meitä jokaista. Because God loves each one of us. Ja saavuttaaksemme kaiken sen, minkä Jumala on tarkoittanut meidän elämään. And in order to attain everything that God has meant to be in our lives, Meidän täytyy mennä syvemmälle Kristukseen. we have to go deeper to the being of Christ. Joten tähän lopuksi So, to end this, haluatko sinä mennä Kristuksessa loppuun asti? do you want to go till the end and to the deepest, to the depth of Christ? Haluatko saada Kristuksen koko täyteyden elämääsi? Do you want to receive the whole fullness of Christ to your life? Se tarkoittaa
antautumista ja luvan antamista Jumalalle. It means surrendering and giving permission to God. Silloin sinussa näkyvät se luottamus ja usko ja rakkaus, joka voi muuttaa koko maailmaa. Then this faith and trust and love is visible in you, and this can change the whole world. Käydään vähän rukoilee. Let us pray. Ja mä kysyn ihan niin kuin ennen vanha-aikaisesti kysyttiin. And in an old-fashioned manner I will ask you, Kuka haluaa tässä hetkessä mennä niin lähelle Kristusta kuin se on mahdollista? Nosta vaan ihan käsi ylös. who in this hall want to go so close Christ as is possible? Siellä muutamia käsiä nousi, kiitos Jumalalle. Some hands were raised, thanks to the Lord. Can I ask if you can, who raise your hand, can you come in front here, if it's possible? Voinko pyytää niitä, jotka nostivat kätensä tulemaan tänne eteen? Ihan rohkeasti vaan. Be brave. Be brave. Sapu, can you come to pray with me? Kiitos Jeesus, halleluja, halleluja. Elävä Jeesus. Herra, kiitos siitä, että tässä hetkessä sä näet kaikki nämä ihmiset, rakas Herra. Kiitos Herra siitä, että sä lasket haavoitetun kätesi, Herra, jokaisen ihmisen kohdalle, Herra. Jeesuksen Kristuksen nimessä ja vedessä. Herra, kiitos, että sinä annat voiman ja rakkauden murtautua, Herra, lävitse kaikesta, mikä pitää matkaa ja elämää hitaana. Jeesuksen nimessä kiitos, että sinä ikään kuin pyyhkäiset rakkaudellasi, rakas taivaallinen Isä. Parannat, Herra, ne haavat sieltä sydämestä, Herra, jota maailma on tuonut. Kaikki ne haavat ja arvet, Isä, taivaallinen, Jeesus, rakas. Anna taivaallinen rauha, anna kaikki synnit anteeksi, Isä. Anna jano yhä lähemmäksi sinua, Herra. Anna oikein itkeä kaikki itkut sinun jalkojesi juureen. Anna tuoda kaikki tuska sinulle, rakas taivaallinen Isä. Herra, kiitos, että sinä vaikutat näissä ihmisissä tekemistä ja tahtomista, sillä he haluavat olla sinun, rakas Jeesus. Isä, tässä hetkessä kosketa ja muuta, Herra. Anna halu tehdä parannusta, anna voima jättää pois asioita, jotka ovat ja tekevät matkaa hitaaksi. Paranna sairaita tässä hetkessä, Herra. Sä näet kaikki kivut ja säryt, pyhä taivaallinen Isä. Sinulla on valta ja voima, sano vain sana, Herra, niin he paranevat, rakas taivaallinen Isä. Kiitos Jeesus. Elävä mestari, halleluja. I just want to say something to you. I want to say something to you. Sabu haluaa kertoa jotakin kaikille. Can you keep your hand up on each other's? Voitteko laittaa kätenne toinen toistenne päälle And pray each other's. ja rukoilla toinen toistenne puolesta? So Joni was praying, telling to us Se, mitä Joni kertoi meille, to close to God and give with full life and full heart and full power to Anta God, self to koko voimastansa, koko sydämestänsä tulla lähelle, haluta tulla lähelle Kristusta ja palvella häntä. And God will help us all our life committing to God. Ja Jumala tulee auttamaan meitä pääsemään häntä lähelle. So you can pray each other same time. Rukoilkaa samalla toinen toistenne puolesta. We pray in each so the same time you can pray each other's. Thank you, Lord. Yes. Thank you, Lord, that you can do miracles for every one of lives.
Thank you, Lord, that you put the deep love in every our heart and mind. Please purify everything what is wrong and what makes our journey too slow. Thank you, Lord, that you can heal everything in our heart and heal everything in our flesh. Because, Lord, you are the A and you are the B. You are the start and the beginning. You are everything. So thank you, Jesus. At this time, you make us hungry and thirsty for your word. In Jesus' name, do some miracles right now in everyone's heart and put the deep, deep love and trust for you and your word and everything what you are doing in the name of Jesus. And forgive us everything what we have done wrong. And like God forgives everything and forget everything what we have done wrong. Because Jesus was in Calvary and loves you all very deeply and very dearly. Thank you, Lord. Just put the peace in everyone's heart in the name of Jesus. Hallelujah. Our Heavenly Taivaallisen me tule sinun edessä Jeesuksen Kristuksen nimissä. Tässä on sinun lapsi. Me pyydän Jeesus, kosketa tänään kaikki. Hallelujah. Hallelujah. Edessä sinun edessä. Kiitos, kiitos. Juuri Jaani, juuri Jeesus tulee sinun edessä. Kaikki tulee sinun edessä, Jeesus. Kiitos, Sä tekee Jeesus. paljon palvella sinun edessä. Kiitos, Jeesus. Haluaa sinun kanssa koko sydämellä palvella. Kiitos, kiitos, Jeesus. Haluaa tekee sinun työtä vapaalla ja missä Averata shan birata se tekee kushira Jeesus. berabas. Kosketa sinun henki. Vahvista Kiitos, Jeesus. Jeesus. Paranna heidän kaikki asioita. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Käytä Jeesus. sinun valtakunnan Halleluja, halleluja. Älä vihollinen tule vahvemmin. Älä vihollinen Kebara tule shan. kiusauseen. Sinun kädet sisällä. Käytä heitä. Aberando yo to koreshi. Sinun pyhä henki käytä. Sinun pyhä henki Oh, Jeesus. lahjat. Jeesus, Armolahja Jeesus, käytä. Jeesus, Sinun Jeesus, kaikki. Jeesus. Kaikki ihmisyydestä Jeesus. Kiitos, Me kiitos. synnätämme jo hänen verellä. Mercy, mercy, mercy. Hallelujah. Oh, kiitos, Jeesus. Amen. Hallelujah. Kiitos, I Jeesus. just want to say about a couple of things about this couple. Haluaisin sanoa muutaman sanan vielä tästä pariskunnasta. So they both were working for God. He kumpikin tekevät Jumalan valtakunnan työtä. And I was wondering about when I was watching, they were sharing the word of God and singing the songs to God. Ja kun katsoin heidän laulavan ja jakavan Jumalan sanaa, There is so many people, Romani tribe, from the tribe. on paljon romaneita And they are not near to God, they're far from God. ja monet heistä ovat kaukana Jumalasta. They're spending their time for many other places. He käyttävät aikansa paljon muihin asioihin. But there is a small amount of people are working for God. Mutta They're from that tribe. pieni osa romaneista tekevät Jumalan valtakunnan työtä. And this couple is serving very long time. Ja tämä pariskunta on kauan tehnyt Jumalan Why they työtä. doing that? Miksi he tekevät näin? They can also do same where others are doing, to do some other things than to preach or to singing. They can also do something other things. Hekin olisivat voineet tehdä muita asioita kuin saarnata ja laulaa. But they want sing to God and preach about God. Mutta he haluavat laulaa Herrasta ja hänelle ja saarnata hänestä. Joni was saying about the love is coming from God. Ja Joni puhui siitä, että
kaikki rakkaus tai rakkaus tulee Jumalalta. The love came upon them. That's why they come to Israel here and different places. Se Jumalan rakkaus oli heissä ja siitä syystä he tulivat tänne And trust came to their heart. ja se luottamus on heidän sydämessään. And they know one day they will stand in front of God. Ja he tietävät olevansa eräänä päivänä Jumalan edessä. And they will call, God will call, come my daughter and son, to Ja- see what you've done. Ja Jumala kutsuu heitä sanoen, tule tyttäreni ja poikani katsomaan, It's mitä not- olette tehneet. They came to in front of us is good example for us. Se, They came in front of us he tulivat meidän eteemme tänne palvelemaan. and it's good example. Ja se on meille hyvä esimerkki. This is for us also to do something for God in our time. Ja tämä on myös esimerkkinä meille, että mekin tekisimme jotakin Jumalan valtakunnan Time is very hyväksi. short and we will go away from here. Aika on vähissä ja me menemme pian pois. When we are in the place in front of our King of Kings and Lord of Lords, Kun me olemme kuninkaiden kuninkaan ja herrojen Herran edessä, we want to hear from Him. me haluamme kuulla häneltä, Come, my son and daughters, to see what you've done for me in the earth. tule tytär ja poika tänne katsomaan, mitä olette tehneet. That time is not late. Ä, Time is not late yet. Nyt ei ole vielä loppu. We have still time to use that opportunity. Meillä- Serve to God with full heart, Meillä, full mind. meillä on vielä hiukan aikaa palvella Jumalaa koko sydämisesti. Thank you so much. You both came to hear and share the word of God and grace to us. Ja kiitos, että tulitte tänne meidän luoksemme ja rohkaisitte meitä ja tulitte palvelemaan. Please welcome again. Olkaa tervetulleita myös Maria, toiste. could you continue few some more songs to us? And Voisitko Marika laulaa vielä muutaman laulun meille? we are asking sorry about we have technical problem because there is some problem in we have to find out that. Ja me pyydämme anteeksi näitä muutamia teknisiä ongelmia ja me parannamme We tätä. tried to find out. We are trying many times, but we didn't find it. Olemme yrittäneet monta kertaa ja nyt koitamme parantaa. Pray for that subject also. Ja rukoilkaamme näiden teknisten asioiden puolesta myös. And also next Sunday we have Holy Communion. Ja ensi sunnuntaina meillä on pyhäehtoollinen I will share the word of God. ja minä jaan Jumalan sanaa. And also Wednesday and Thursday we have 7 o'clock the prayer meeting and also Bible study. Ja keskiviikkoisina torstaisin meillä on kello 19 raamattu opiskelua ja rukousta. Please remember to come and take your friends also. Muistakaa tulla niihin tilaisuuksiin ja tuokaa myös ystäviänne mukananne. Now I give the time to Marika. Ja nyt annan tilaisuuden Marikalle. Kun täällä kuljen maassa kyyneleiden nähdä, mä saan luomistyys jälki kuitenkin kaunista. Se saa mut unohtamaan hetkeksi arjen kiireisen ja ymmärtämään jotain syvempää. Ei enää kauaakaan, kun saamme nähdä valtaloistossaan uuden Jerusalemin ja kauniit muurit sen. Jeesus kuivaa kasvoiltamme kyyneleet, riemulauluun käydä saamme kiittäen.
Jeesus itse on. Niin monet kysymykset, matkan vaivat viimein unohtuu. Ei siellä tuskaa eikä kuolemaa. Ei enää kauaakaan, kun saamme nähdä valtaloistossaan uuden Jerusalemin ja kauniit muurit sen. Jeesus kuivaa kasvoiltamme kyyneleet. Riemulauluun käydä saamme kiittäen. Halleluja, laulaa voin jo täällä maassa murheiden. Riemun sydämeeni toit, kun annoit pelastuksen. Anna Jeesus mulle voimaa, rohkeutta, uskoa. Ja kiitos mieltä myös päiviin tuleviin. Ja kiitos mieltä myös päiviin tuleviin. Ei enää kauaakaan, kun saamme nähdä valtaloistossaan uuden Jerusalemin ja kauniit muurit sen. Jeesus kuivaa kasvoiltamme kyyneleet. Riemulauluun käydä saamme kiittäen. Sitten vielä yksi laulu. Ylistetty olkoon Herrani, hän minut tavaraan paikkaan toi ja karkoitti pois mun tieltäni ahdistuksen. Hän ojensi kätensä korkeudesta, auttaen minua voimallisesti. Sydämestäni sinua, Jeesus, rakastan. Toiset turvaavat maailman naarteisiin, toiset vaunuihin, hevosiin, mutta sinä olet suojamuurini, Herrani. Sinusta on minun ylistyslauluni, rakas Jeesukseni. Sinä varjelet ja johdatat rukoillen kulkevaa. Ei ole ihminen myrskyn valtias, niin että voisi hän tuulen vaientaa. Mutta sinulla on käsissäsi pieni elämäin. Toiset turvaavat maailman naarteisiin, toiset vaunuihin, hevosiin, mutta sinä olet suojamuurini, Herrani. En tahdo läheltäsi lähteä milloinkaan, olet kuninkaani ainiaan. Sydämestäni sinua, Jeesus, rakastan, sinua rakastan. No joo, yksi vielä pyynnöstä ja sen jälkeen kiitos Jeesus. Kaiken sä tiedät.
lohdun ja neuvon tähän päivään. Keskellä murheen ja ahdistusten katseeni voin kohottaa. Henkesi virvoittaa sisintä mun, oi Jeesus, mä sinuun turvaudun. Kaiken sä tiedät ja polkuni näet, sun luoksesi askeleet johtaa. Kiitän sua Jeesus näin sydämestäin, ilman sua eksynyt toisin. On sanasi valkeus mun tielläni, kaukaa jo kotini näen. Maailman pimeimmät korpitietkin ei katseeltasi piiloon voisi jäädä. Salassa sydän ei ole kenenkään, sä näet ihmisen sisimpään.